Sinä, Tiki, katselit sitä jo täällä paikan päällä ja esille nousi muun muassa pelaajien rooli studiokommentaattorina. Onko pelaajilla tuohon keskusteluun jotain annettavaa? No kyllä varmasti, että vähän ihmetyttää, että joku kaveri, joka ei ole ikinä itse pelannut näin paljon jääkiekkoa me itse, että meikäläinen yli 800 NHL-ottelua ja 30 vuotta pelannut jääkiekkoa, että joku paarimies tulee ja sanoo, että me ei pystytä kommentoida jääkiekkoa, ja mä luulen, että jääkiekkoa me yritetään myydä jääkiekkoa näille ihmisille ja faneille, ja mun mielestä tämä on hieno asia, että me suostumme näihin ja yritetään antaa jääkiekolle hyvää ilmettä. Ja toisenlaista näkökulmaa kuin varmasti mihin valmentajat pystyvät, näinhän se menee. Molempi parempi, uskaltaisin sanoa, mutta pannaan piste tälle keskustelulle tuohon kohtaan ja mennään päivän muihin.